Kato. Kato. Tuo on valo. No tuo ei oo kyllä mikään torni enää. No ei. Ja se nousee ylöspäin. No joo. Nyt se meni. Näinkö sä sen? Sano nyt, että sä näit sen. Mitä helvetti? Toi ei oo se sama. Toi on noin pieni. Eli- Mä täris vaan. Apu. Eli onko meillä nyt useampi alien älä lähestys? Mitä me tehdään? Tiedätkö mitä? Nyt sun vuoro. Mitä minä teen? Koita pitää se paikalla. Mä lähden soittaa poliisille. Pysy sinä siinä alien henkilö. Hei. Hei vaan, joo. Joo. Puhuuko se eleillä vai miten se kommunikoita? Aha, nyt sä lähestyt. Joo, pysy vaan. Eli teillä alus on laskeutunut, törmännyt. No, mie en oo mikään mekaanikko tai mikään. Enkä mie oikein tiedä, että osaisinko mie muutenkaan mitään alienihommia korjata.